Martti Aspenkela, Kulhuomio 340, Kaivo Parkkinen ART puolilla, eli teropaika, ja nyt vetää Terolle Lesalakko, haastaa selkeästi tuuteen. Kulhuomio se Janne, paikalla. Kärjessä Koivunen nähdäkseni tämä pienellä varauksella tuo numero on hyvin vaikea ottaa. Niemi on tuossa nelon paikalla ja kyllä vain oli Koivunen. Koivunen pitää oman paikkansa edelleenkin, mitä tekee kanssakuvissa ja Leppänen. Taksi 28, voi.